so No nyt on maanantai 6.7. ja meidän kesälomareissu jatkuu täällä Ruotsissa. Tiet näyttää hyvältä ja aurinko paistaa. Lämpötila ei ole nyt 13 astetta, mutta nythän on vielä aamupäivä, kello on vasta 10. Kyllä se tästä lämpenee. Me jatketaan matkaa eteenpäin. so high, feet on the ground, but I still get by. The rules were made for someone else to try, but not me, not me. They say slow down, son, take your time, but I was born running every stop sign. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. Uppsalaa tässä nyt ohitellaan. Käytiin tuossa justiin kahvilla ja siellähän on lämpötila noussut kivasti tuosta aamusta. Se on nyt 18 ja kello on 12. Taas tankataan. Mitäs se on? 1,659 näyttää tuo olevan tuo litrahinta. Eli 42 litraa 711 kruunua. Halvempaa se onko Suomessa. Nyt ajellaan täällä pikkukylässä ja karttaan on laitettu yksi leirintäalue ja käydään kattoo nyt se varmaan ensin. Ja sitten meillä on 2 muutakin vaihtoehtoa. So high, feet on the ground, but I still get by. The rules were made for... Kivan näköinen pieni kylä tossa oli ennen kuin tultiin tänne lautalle ja 5 minuuttia pitäisi kestää tämä matka, että se on 1000 metriä, kilometrin matka. Nyt ollaankin meren rannassa. Saaressa, mutta en muista nyt sen nimeä. Sitten pitää taas välillä syödä lohta ja perunoita ja aika mahtavan näköinen hampurilaisannos siinä on. Kyllä nälkäiset saa lautaset tyhjäksi. Tosi mukavan oloinen tämä paikka on tää leirintäalue ja tuo ravintola oli tosi viihtyisä ja mukava ja ruoka oli hyvä.
Että täällähän voisi istua, jos pikkusen olisi lämpimämpi. Nythän on, oliko se vaan joku 7-18 astetta. Ettei mikään hellekesä. Ja tuolla on tuo manner ja me ollaan nyt saaressa. Ja tässäkin on tämmönen mukava merenrantaravintola. Saa mennä niin tänne veneeseen istumaan ja ottamaan olutta ja nauttimaan kesästä. Ei tämä huono paikka ole. Joo, voi vain kuvitella, että kun 30 astetta lämmintä ja tuolla istua niin ottaa muutama olut noissa veneissä ja katella maisemia. Ei huono. Mutta kyllä ne näköjään ruotsalaisetkin ymmärtää hyvän päälle, kun tässähän on minori. Kokkolasta lähtöisin. Mitä se löytää täältä? 20, mitä? Sarpeet kuulostaa Rebelwerksiltä. Kovin pitkälle ei pääse, kun löytyy jo jotain nähtävyyksiä. Nähtävyyksiä löytyy, kyllä. Täällä on paljon näitä kausipaikkalaisia. Mutta täällä oli kyllä tosi paljon noita tavallisillekin sitten matkalaisille paikkoja. Hieno paikka. On näillä kausipaikkalaisilla kyllä mahtavat paikat täällä. Siellähän se meidänkin matkakoti on merenrantapaikalla. Seitsemäs päivä heinäkuuta tiistai. Käytiin hakeen tuolta tommoset tuoreet sämpylät. Siellä oli myynnissä. Mennään syömään aamupalaa. Kauniin näköinen päivä on, mutta 13 astetta vaan lämmintä, ettei mikään lämmin. Pitää olla kunnolla vaatetta. Tämmönen kesä tänään. Pikkuhiljaa tässä lähdetään täältä Ruohosaarelta, Gräsöltä. Mennään tuonne lautalle ja katsotaan sitten suuntaa sen jälkeen. Päivän museokohde löytyi täältä Kuivalta maalta, merenkulkumuseo, vai onko tämä merialusmuseo? Mikä tämä on? Merenkulkumuseo. Sjöfartsmuseet. Okei. Täältä pihalta löytyy heti tämmönen vähän isompi potkuri jostain laivasta ja aika iso on ankkurikin. Ja onko tääkin joku nähtävyys? Tämä on varmaan ankkurikoneisto. Ankkurikoneisto. I södra delen har de båtar som sammanfattande kallas för roslagsjakter i vanliga. På enmasterna, det vill säga en stor
Tuollakin on pulloihin laitettu. Siinä on merimies solmuja taitaa olla. Siinä on vähän isompi höyrykone. Tuommoisia on ennen ollut. Höyryllä kulkevia. No siellä tulikin kattilassa. Onpa tietenkin. Aha. Täällä on sitten purjeveneitä. Aikakausi. Joo, siihen on saanut kuule joku jyrsiä käsijyrsimellä monenlaista nimiä. Niin, mä katsoin, että oliko ne niin, tossa luki Besti. Tuo. Mitä tossa oli? En mä tiedä. Ei se niin mene. Rolf och Inger Sandström. Tuommoinen hattu olisi kyllä komi. Tämä. Siellä on monenlaista perämoottoria. Ja sitten tullaan rannikkosali. Ei, radistihuone. Siinä taitaa olla kapteenit. Ahaa, täällä on majakat. Onpa hieno. Joo. Merkit on tuolla. Joo. Siinä on morsseaakkosetkin. Ne kannattaisi kyllä opiskella. Elikkä tässä tullaan nyt tänne Väddö-kanal. Elikkä tämän kanalin yli me meltiinkö se silta auki siinä. Aivan. No, tämä täytyy olla sitten miehistöhytty. No niin, tässä on tämmönen Shepherd Gordon. Siinä on. Suomenkielinen opasvihkonen saatiin. Oikein mukava. No niin, mennäänpä katsomaan. Niin, tämä on vähän niinku sitten niinku kapteenin koti. Hyi helvetti, kun mä sain tuota miestä. Joo, siinä on. Tuleva kapteeni on vielä kehdossa.
Niin, kyllä tämä oli kapteenin koti. Joo, 1850-luvulta. Joo. Ja itse kapteenihan on tuolla pöydässä. Tekee muistiinpanoja. Niin, tuossa on Elvira-nimisestä aluksesta 27 metriä pitkä masto. Se on siihen pystytetty ja siinähän se on nyt kunniapaikalla museon pihalla. 1638. 1638 on souvettu postisoutua tuo Ne alkoi niinkö Suomen puolelleko. Tietee. Ahvenanmaalla. Joo, Ahvenanmaalla. Joo. Nyt me ollaan matkalla Viikinkikylään. Tämä paikka on kiinni, aukeaa vasta ensi viikolla, mutta tuossa me saatiin lupa, että saadaan käydä katsomassa. Oissa on täällä nähtävää, mutta ei kehtaa nyt sisälle mennä katsomaan, kun ne niitä kunnostaa vielä ja laittaa paikat järjestykseen ensi viikkoa varten. Kivalla paikallahan tää on. Nämä, jotka täällä nyt laittaa niitä paikkoja kuntoon, niin niillä on semmoiset viikinkiajan vaatteet jo päällä, että harjoittelevat samalla varmaan sitä ensi viikkoa. Tässä on varmaan joku viikinkien uhrilahjapaikka. Täällä olisi kiva kahvilakin sitten tarjolla. Ja täällä olisi seinät pullollaan tietoa tästä viikinkiajasta. No tulihan sielläkin käytyä nyt sitten ja kurkkaamassa. No nyt me ollaan tultu tänne Kapellskärin camping-alueelle. Huomenna meillä lähtee laiva tuosta satamasta Naantalia kohti. Niin meidän Ruotsin puolen kesälomareissu loppuu sitten tähän. Mutta kyllä Suomessa vielä jonkun verran keretään reissata ennen kuin kesälomat on ohi. Mikäs täällä iltaa viitteissä leirintäalueella ja katsotaan tässä vähän jalkapalloakin. Se olisi keskiviikko 8. päivä ja tultiin illalla tänne Kapellskärin
Shärin leirintäalueelle. Tämähän on tuttu paikka 2 vuoden takaa. Ja tästä otetaan laiva lähtee 10.45 ja tässä tehdään aamuvalmistelut ja sitten lähdetään laivaan. Joo, tässä on hyvä nukkua. Tässä kentällä ei tarvita sähköä eikä mitään. Aurinkopaneeli paahtaa sähköä tuolla. Semmosta. Mutta katsotaan sitten jatkua laivalla. Mehän mennään niin kuin Naantaliin ja ollaan Raisiossa yötä ja siitä sitten jatketaan johonkin. Katsotaan. Täällä on tämmöistä puolipilvistä. Päästiin hyvissä ajoin tänne laivalle. Tämä on meidän ensimmäinen reissu tällä Finnsiriuksella. Kello on siis 9 ja laiva lähtee 10.45 ja me päästiin jo tänne sisälle. Ei huono. Kerkee tutustua vähän laivaan ja etsiä paikkoja, kun tosiaan ensimmäinen kerta täällä. Mitä aluksi on nähnyt, niin tää on tosi kivan näköinen paikka. Täällä oli vähän tuulettomampaa täällä takakannella, niin piti tulla tänne kattoo. Täällä on kyllä hienot paikat ja olisihan täällä ollut mahtavaa katsoa se eilinen peli kunnon screeniltä. Mehän ei aamupalaa siinä autossa keretty syödä, niin me tultiin tänne laivalle sitten ottamaan tämmöiset aamupalat. Kahvia ja voileipää. Jaksaa sinne asti, että pääsee buffettiin. Sitten buffetin kimppuun. Tämä menee kyllä niin hienosti tämä laivaan lastaus ja purkaus ja varsinkin kun on oikein asiantuntevia nämä opastajat täällä, niin ei mitään ongelmaa. Kyllä me täältä pikkuhiljaa ulos päästään.